Vaasan maaliin Samu Volotinen, puolustuslinja vasemmalta Kiss, Lahti, Auvinen, David. Pikkaisen on kokoonpanoa viilattu myös siellä, joskin alakerta edelleen ihan siinä tutussa FC Lahden kokoonpanossa. Tuota pikaa tuo avaus kuitenkin annetaan ja sen jälkeen mennään. VPS elää pallonhallinnan kautta. Lahtelaiset ovat tuskailleet, että Morris ei tuikkaa sen omilleen. Strandvall. Ja Strandvall vaihtaa nopeasti puolta. Siinä vähän kompuroidaan. Morris ei pallo pomppii ohi hänen. Mies paikkaa kuitenkin ja saa pallon jalkaansa. Laidalta löytyy omia pelaajia. Sieltä löytyy Hakola. Hakola ja vaarallisesti mies pyrkii matalaan pistämään lahtelaismaalia kohden. Pelaa sieltä vetopaikan itselleen. Pyssy lähtee tällä kertaa kuitenkin ohi lahtelaismaalin. Aikana sitä Vjatkinin komeaa pyssyä, joka lähtee reilusta 30 metristä ja yllättää silloin Regueron Ropsin maalla täydellisesti. Nyt pelataan kuitenkin eri peliä. Sieltä tulee Hostikka, laitaan Anier kääntää. Salmikivi droppaa taaksepäin ja tulee jäntinveto, joka menee kuitenkin yli vaasalaismaalin. Nipulla kuvataan sitä, että yksi käsi pystyy Sebastian Strandvall ja kierteinen kulma matala siihen etutolpalle. Se tippuu kuitenkin vaasalaispelaajan jalkaan. Seuraava veto blokataan, seuraava pyssy lähtee kaukaa 16 rajan päältä ja se suuntautuu sitten ohi lahtelaismaalista. Lahdella on ollut vaikeuksia, Hakolan kulma etutolpalle ja taistelu jatkuu. Ja nyt vetää Lima sitten siinä Timi Lahden kumoon ja saman tien siellä sitten mennään pilkulle. Ja Juha Hakola pallon takana ja siitä se lähtee. Vaasalaisrankari on Forsman torjuu tuon rangaistuspotkun ja siitä vaasalaisille sitten seuraava kulmapotku. Tämäkin tulee vasemmalta Oskari Forsman. Siinä joukkue kaverit häntä tätä miestä parrakasta lahtelaismaalivahtia onnittelevat. Ja hän tuikkaa pallon lahtelaiseen pelaajalle, väliin pääsee Vjatkin, sitten vähän vaikeaa, palloristo lähde. Kun leikitellään, niin näin siinä käy, sitten Strandvall ja veto lähtee kaukaa. Ja veto lähtee kaukaa. Ja näin se sitten ensimmäisenä pyrkimässä, tällä kertaa Hostikka tarjoilee, Volotinen nyrkkeilee. Ja korkea purku on nousta melkein kisapuiston stadionin katolle. 10 metrissä vastustajan maalista. Jänttipallon takana ja siitä lähtee Jäntin veto matalaan ja muurin yllättää Volotisen ja Jäntti kiskaisee matalan kudin, kuinka se voi mennä muurin lävitse, sitä ihmettelee vaasalaismaalivahti Volotinen, tämä pelaaja tässä, toinen maali tällä kaudella, ensimmäinen tuli HJK:n verkkoon. Jäntti kiskaisee muurin lävitse, kahden miehen muuri, Vepsulla siinä. Ja valmennusjohto antavat sitten Moriselle pikkaiset tukkapöllyt, että eipä varasteta ja ennakoida. Samalla on sitten ensimmäinen puoliaika siinä, aivan ensimmäisen puoliaika. Siinä tilanteessa, rikostilanteessa, kahden miehen muurissa ja pystyy pitämään pallon myös kentällä. Siihen tilanteeseen oivallisesti kuitenkin Voutilainen. Voutilainen kääntää nopeasti pelin lahtelaispäätyä kohden. Ja pääsee vielä keskittämään takatolpalle pallon noustoon ja sinne se painuu verkkoon. Ja pallon iskee verkkoon numerolla 23 Gueye. Eli nopea on vaasalaisten vastaus siinä. Santeri Hostikalla kävi sivurajalla vanhanaikaiset. Mies olisi voinut kylmän viileästi lyödä pallon sivurajasta leveäksi ja kenttäryhmityksen kuntoon. Näin mies ei tee. Siihen pääsee Voutilainen katkoon ja pääsee nostamaan pallon lahtelaispäätyä kohden katkon jälkeen. Nopea tilanteen vaihto siitä ja takatolpalle rynnii numero 23 Gueye. Iskee kauden toisen osumansa komean puskuun maalineen ja tasoittaa tämän ottelun. Tullaan tilanteeseen. Salmikivi vähän kompuroiden pallo välissä. Tilanne saa jatkua. Ja sieltä laidan kautta tällä kertaa väliin pääsee Vjatkin. Myös hänen syöttönsä katkaistaan ja jälleen tulee Vaasa. Ja vaarallisesti maalintekijä Gueye leikkaa sisään, vetää siitä ja vetää yläputkeen niin, että paukkuu. Ja kulmalle mennään. Forsman saa saranata väliin sen verran siinä tilanteessa. Vaarallinen vaasalaishyökkäys. Gueye päivät penkiltä pystyyn. Petri Vuorinen huutaa, että mahtavaa. Ja Toni Korkeakunnas huutaa, että eikö pilli soi. Ei soi, vaan jälleen tulee Gueye pallon kanssa. Pallo laitaan Kisse. Ja ykkösellä keskitys. Ja se on vaarallinen. Se menee vedoksi asti. Ja lahtelaispelaajat juuri ja juuri pystyy. Hetkinen näytti, että mustat pilvet väistyvät Lahden yltä. VPS:n tasoituksen myötä kuitenkin entistä tummempi pilvi asettui makaamaan Lahden keskustan ylle.
kun sieltä tehdään Kissin toimesta tilannetta. Kiss vetää, eikä mene kamalan paljon ohitse tuokaan veto. Paananen, selän takana on tyhjää tilaa ja laidalta löytyy Hauhia. Sitten palvelataan Hostikalle ja Vepsu valuu alaspäin ja Toke näyttää boksista, että sinne maaliaukolle palloa pelataan. Ja se pelataan Anierin päähän, joka puskee kuitenkin karmeasti yli vastustajan maalista. Tekijä Gueye. Ja laidalla palloa pyytää Kisse. Gueye kuitenkin pitää pallon itsellään, nostaa sen vaan lahtelaiseen boksia kohden. Ja hyvä nosto, sitä tuleekin ja sitten on lähde tuossa pallossa. Hyvä nosto tällä kertaa. Jälleen tyhjään tilaan, sinne hyvin ilu 1000 katsojaa tullut tähän perjantai-illan Veikkaliiga-otteluun seuraamaan. Sitä kun FC Lahti taistelee VPS:n kanssa tuiki tärkeistä sarjapisteistä, nyt hyvä keskitys ja siellä on ohjurissa Santeri Hostikka. Ja sen jälkeen pallo viedään maalivahti Samu Volotisen nenän eteen ja jatketaan eteenpäin Jatkin hänen syöttönsä kilpistyy hetkeksi valkopaidolle, Hostikka saa irtopallon ja työntää sen Steeniolle, Steenio kiertäinen veto ja siitä kakkospallo on Lorenz Hertzi ja höylää ohi irtopallosta, miten se on mahdollista? Laitaan Hauhia, Hakola seuraavana Kinterillä, Hauhian keskitys Vjatkin tuohon palloon, Dmitriev, Asenoun edelleen, pallo Dmitriev, pallo sieltä sitten Steeniolle, Steenio, kääntölaukaus. Kierre ei ole aivan tarpeeksi pureva ja näin Forsman kääntää laitaan Asenoun Limalle eteenpäin. Ja kuka tuohon palloon tulee, David siirtää laitaa, tällä kertaa sinne laitaa, pallo siirretään näin ja sieltä tullaan väkisin vetopaikkaan. Ja katsokaa vaan tätä, kun kuti lähtee Samu Alangolta, niin se menee pääsee Hauhia kuitenkin kiinni. Ja pallo jää kuin jääkin kentälle. Ja Vepsu kääntää nopeasti uuden pallon lahtalaisboksia kohden, David, pikkunosto siitä ja edelleen pallo siellä pyörii ja sehän tulee vetopaikkaan. Ja tämä mies tässä vetäisee pallon korkeassa kaaressa yli ohi Lahti. Sitten hänen pitkä avauksensa vielä pääsee Hauhia väliin ja näin tuohon Hauhian katkoon tämä ottelu sitten päättyy ja se päättyy pistejakoon, se päättyy tilanteeseen 1-1. Lahtelaiset nousevat tämän pisteen myötä 30.